Kun ohjelmoinnin perusteet esimerkiksi kuvakepohjaisella ohjelmoinnilla ovat hallussa, luovaa tuottamista ja digitaalista ongelmanratkaisua ohjelmoinnin parissa voi jatkaa monella eri tavalla. Tekemällä erityisesti isompia ohjelmointiprojekteja, jossa yhdistetään erilaisia teemoja, kuten eri oppiaineita tai eri ilmiöitä, voidaan erinomaisesti syventää osaamista ja löytää uusia, itselle merkityksellisiä itseilmaisun ja tekemisen tapoja. Vaihtoehtona on esimerkiksi tehdä jo tutuissa kuvakepohjaisissa ohjelmointiympäristöissä yhä monimutkaisempia projekteja tai siirtyä vaativampiin ja ammattimaisempiin ohjelmointiympäristöihin, kuten tekstipohjaisen ohjelmointiin. Scratch sopii alakoulussa hieman edistyneempien animointi- ja tarinankerrontaprojektien tekemiseen, mutta se sopii erinomaisesti myös yläkouluun, lukioon ja miksi ammatilliseen koulutukseen. Itse asiassa jopa monien yliopistojen tietotekniikan opinnoissa ohjelmoinnin opiskelu on aloitettu kuvakepohjaisella ohjelmointikielillä, kuten Scratchilla. Scratchin koodieditorin ylälaidasta löytyy valmiita oppitunteja esimerkiksi omien tarinoiden ja animaatioiden tekemiseen sekä muihin mediaprojekteihin. Oppituntia klikkaamalla saa henkilökohtaisen opastuskierroksen, miten erilaisia luovia toiminnallisuuksia voidaan ohjelmoida. Lisäksi etusivun Ideat-välilehdiltä löytyy lukuisia harjoituksia, kuten oman nimen animointia, hahmon animointia, tarinanluontia ja muuta. Harjoituksiin kuuluu myös apumateriaaleja, kuten koodauskortteja ja opettajan oppaita. Tarinankerronnan ja ohjelmoinnin yhdistämiseen on olemassa myös muita vaihtoehtoja. Muun muassa Googlen julkaisemat, erityisesti 9-14-vuotiaille tarkoitetut CS First-oppimateriaalit sisältävät erilaisia mielenkiintoisia Scratch-ohjelmointiharjoituksia, kuten tarinankerrontaa. Myös omia projektiideoita on hauska suunnitella ja toteuttaa. Hyviä projektiesimerkkejä ovat esimerkiksi virtuaaliset tervehdyskortit tai onnittelukortit, tai interaktiiviset esittelyt tai e-kirjat, vaikkapa jonkin meneillään olevan opintojakson aihepiiristä. Oleellista luovassa ohjelmoinnissa on se, että oppilaat ja opiskelijat pääsevät itse kuvittelemaan, ideoimaan ja käsikirjoittamaan johonkin heille itselleen merkitykselliseen tarkoitukseen omaa projektia, jonka he pääsevät näkemään heräämän henkiin ohjelmoituna tuotoksena. Vaihtoehtona perinteiselle ohjelmoinnille interaktiivisia tarinoita voidaan luoda myös muilla työkaluilla tietokoneella. Ohjelmoinnissahan on usein kyse jonkin ohjelmoinnillisen prosessin mallintamisesta ikään kuin vuokaaviona. Samaa periaatetta noudattaa niin sanottu dialogipuu. Dialogipuu on keino kuvata esimerkiksi keskustelua, tarinaa tai juonta, jossa erilaisia vaihtoehtoja valitsemalla tuloksena on erilainen kaari alkutilanteesta lopputilanteeseen. Lopputilanteita voi olla useita ja polut voivat olla hyvinkin monenlaisia. Vaikkapa tällaisen dialogipuun voi suunnitella esimerkiksi käsin ja sen voi toteuttaa ohjelmoimalla interaktiiviseksi animaatiotarinaksi Scratchissa, mutta kevyemmin vaikkapa perinteiseksi tekstiseikkailuksi tai muuntuvaksi tarinaksi esimerkiksi Twinessä, Google Formsilla, Office 365 Formsilla tai HTML-koodilla. Omien tietokonepelien ja sovellusten ohjelmointi on jo hieman vaativampaa, sillä se edellyttää erilaisten laajojen kokonaisuuksien, kuten grafiikan, äänien, tarinan ja ohjelmakoodin suunnittelua ja toteuttamista. Ennen kaikkea se kysyy myös pitkäjänteisyyttä ja yhteistyötaitoja, sillä projekteja on usein hyvä tehdä ryhmissä. Scratch soveltuu hyvin pelien ja sovellusten ohjelmoimisen ensiharjoitteluun. Pelien osalta Scratchin oppitunneista löytyykin oppitunnit esimerkiksi seikkailupelille, klikkailupelille ja jahtauspelille. Omana genrenään Scratchissa on myös animaatioiden, tarinoiden ja pelien ohella oppituntigenrellä kulkevat projektit, jotka ovat eräänlaisia tutoriaaleja, eli käyttöohjeita tai opasteita jonkin asian tekemiseen, tai simulaatioita esimerkiksi luonnontieteen eri ilmiöistä. Lisäksi Googlen CS First-oppimateriaalista löytyy opasteita, joilla voi tehdä useita erilaisia pelejä, kuten tarinallisen pelin, ajopelin, labyrinttipelin tai vaikkapa tasohyppelin. Isompien projektien teko edellyttää ryhmätyötaitoja. Työnjakoa voidaan toteuttaa esimerkiksi siten, että yksi ryhmän jäsenistä on koodari, toinen on graafikko, kolmas on käsikirjoittaja ja neljäs on äänittäjä. Eri elementtejä varten voi joutua käyttämään useita eri ohjelmia tai apuvälineitä. Peligrafiikkaa voi suunnitella esimerkiksi Piskel App pikseligrafiikkaohjelmalla. Äänien tekoa varten voi soveltaa esimerkiksi bfxr.net-ohjelmaa, jolla voidaan tuottaa perinteisiä 8-bittisiä digitaalisia ääniä.
Musiikin voi äänettää itse mikrofonilla suoraan Scratchiin, tai voi käyttää ilmaisohjelmia kuten Incrediboxia tai Audiosaunaa. Kokeneemmille ohjelmoille pelien ja sovellusten tekoa varten on olemassa myös vartavasten niitä varten luotuja ohjelmointiympäristöjä. MIT:ssä kehitetty ilmainen verkkoselaimella käytettävä App Inventor-ohjelmointiympäristö mahdollistaa omien mobiilisovellusten ohjelmointia. Sen sijaan pelien osalta esimerkiksi Jyväskylän yliopiston nuorten peliohjelmointikurssillakin käytetty J-peli on ollut suosittu yläkoulu- ja lukioikäisten keskuudessa. Esitietovaatimus on jo hieman korkeampi, sillä ohjelmointi tehdään tekstipohjaisella C-sharp-kielellä. On tärkeää muistaa, että ohjelmointia käytetään oikeassa elämässä moniin eri tarkoituksiin. Sitä voi toteuttaa osana opetusta myös monin tavoin. Robotiikka on eräs ohjelmoinnin yleisimpiä käyttökonteksteja. Robotiikan osalta kouluissa voidaan tehdä esimerkiksi Legon EV3-robottisarjalla projekteja, joihin yhdistetään esimerkiksi itsesuunnittelua ja rakentamista ja ohjelmointia. Lego-robottien rakentamiseen ja ohjelmointiin löytyy monenlaisia projektiideoita. Itse rakennettu digitaalinen kello, kahvinhakijarobotti, autonominen pölynimuri, tanssiva robotti ja monia muita. Millainen voisikaan olla tulevaisuuden maailma ja millaisia luovia keksintöjä sinne voisi innovoida, rakentaa ja ohjelmoida? Robotiikassa on järjestetty myös monenlaisia kisatapahtumia, kuten First Lego League-kilpailu ja innokasverkoston robotiikkaturnaus, jonka lajeihin kuuluu sekä taiteellista ilmaisua esimerkiksi tanssiteatterikisalajissa että loogista pähkäilyä esimerkiksi pelastuskisalajissa. Sen sijaan sulautetuilla järjestelmillä tarkoitetaan sellaisia projekteja, joissa ohjelmoitava laite integroidaan osaksi jotakin muuta rakennettua kokonaisuutta. Tällaista toimintaa kutsutaan usein myös maker-liikkeeksi, värkkäykseksi. Esimerkiksi kämmenen kokoisella mikrobit-pienoistietokoneella oppilaat voivat suunnitella, rakentaa erilaisista materiaaleista ja ohjelmoida omia innovaatioprojektejaan tai keksintöjään, kuten välkkyvän pinssin rintamukseensa tai vaikkapa liikennevalot, morsekoodittajalaitteen, askelmittarin tai jonkin älylaitteen unelmien tulevaisuuden kotiin. Ohjelmointikielet näissä ympäristöissä vaihtelevat. Mikrobit-pienoistietokone käyttää kuvakepohjaista ohjelmointikieltä, mutta sitä voi ohjelmoida myös tekstipohjaisella ohjelmointikielellä. Tämän vuoksi Mikrobit tarjoakin kätevän ympäristön siirtyä kuvakepohjaisesta tekstipohjaiseen ohjelmointiin. Muita tekstipohjaisia ohjelmointikieliä ovat esimerkiksi Racket, joka soveltuu erityisesti matematiikkaan, sekä HTML, jolla voi tehdä omia verkkosivuja. Ohjelmointikieliä ja ympäristöjä on olemassa lukuisia. Eri kielillä ja ympäristöillä voidaan tehdä erilaisia asioita, joten erilaiset ympäristöt sopivat eri tilanteisiin, kuten esimerkiksi osaksi eri oppiaineiden opiskelua eri tavoin. Ohjelmoinnin perusperiaatteet ovat kuitenkin kielestä ja ympäristöstä riippumatta samansuuntaiset, joten yhden kielen tai ympäristön opetteleminen mitä luultavimmin tukee erinomaisesti osaamista myös toisissa tilanteissa.